Riihimäen historia ykkösestä on luettavissa, että vuonna 1933 ryhtyi Kaiverte ja Toivo Kumeen kahden veljensä ja yhden vieraan kanssa omassa lasinjalostamo Toivo Kumeella nimisessä työpajassaan kaivertamaan ja maalaamaan muiden tehtaiden tuotteita. Nousukauden tehdessä juuri tuloaan yritys menestyi. Vuonna 1936 liikkeestä muodostettiin Oulu Kumeella niminen perheyhtiö. Seuraavana vuonna 1937 rakennettiin pieni lasitehdas, johon kuului myös sulattamo ja hiomo. Talous- ja taidelakin valmistusta aloitettiin työntekijät oli 40. Kumelan hytin käynnistyttyä ensimmäisestä päivästä lähtien on ollut lasinpuhaltaja Oiva Leppänen. Hän täytti 9. maaliskuuta 2080 vuotta. Oiva Leppänen kertoo omalta kohdaltaan koettua puhaltajan työtä ja elämää Kumelan tehtaalla. Tulin ensimmäisenä päivänä kumpin töissä. Siellä oli puhaltimossa oli miesvajausta, koska sinne piti tulla enemmän miehiä, mutta Jelmi Alfred ei se uskaltanutkaan tulla. Ja siinä ei ollut töissä, kun apulaisnakin oli Oiva Kumela, Ilmari Kumela. Olin itse postipoikana ja Kiurun Olavi oli puhaltajana. Se oli niin pieni veri. Toisella vestalla oli Viljami Kumela ja siellä oli täydempi verstas. Siellä oli tullut Virtasen Einarin muista ja Toivo Virtanen ja Lehtisen Vilho. Oltiin ja Martti Tuomas oli puhaltajana ja Viljami Kumela verstaalla. Ja siinä oli ensimmäisen päivän työntekijä. Vuonna 35 maaliskuussa menin isolle tehtaalle, tein alatehtaalle kantamaan. Sitten olin pormunpoikana ja pääsin postipoikaksi ennen kuin siirryin Kumelaan sille Kumelaan käyttöön. No miten sä sait tiedon, että sä päädyt Kumelaan töihin? Kun tämä Jelmi Alfred, sen piti tulla Kumelaan. Ja mä olin sen verstaalla postipoikana isolla lasitehtaalla. Ja minä tulin kysymään kanssa, mun piti verstaan mukana puhua. Mutta Alfredi ei uskaltanutkaan tulla, koska siinä oli pelko, että ei pääse Riihimäenlasitehtaalle töihin, joutuu noin niin mustalle mistä. Joo, joo. Sitten niitä tuli lisää isolta tehtaalta, niin kuin Rauni Heinonen ja toi Johan Virtanen tulivat. Johan Virtanen oli kyllä ensimmäistä päivästä myös. Se oli ne töissä siellä. Ja sitten sinne tuli niin paljon lisää porukkaa ja otettiin apulaisia ja tuli puhaltajiakin, että siellä oli kaksi täyttäverstasta. Ne 7 hengen verstaita. Ja jopa sitten ennen sitä vähän siellä Hiomossa konttoria myös rakennettiin sitten, niin se oli muuten Hiomon yläkerrassa oli niitä. Ja siellä oli taas käyttövestasta sitten, kun talvisota alkoi ja se sammutettiin sitten, koska nämä johtajista joutuivat se oli silloin marraskuun. Viimeinen päivä oli se ensimmäinen hälytys. Mutta se seuraavana päivänä ei tullut töihin, mutta sitten se kävi vielä viikon sen jälkeen.
Minä olin sitten jo pois, olin päässyt valtiolle läpätöihin. Tai sitten, koska tiedettiin, että se ei käy sitten sodan aikana, koska siinä jouduttiin kesken en yön lähteä mettään pommisuojaan. Tai ainakin hälytyksen ajaksi täytyy aina lähteä pois. No sinua ei pantu rintamalle sitten? Ei. Olet sen verran nuori vai? Joo, vasta 27. päivä maaliskuuta oli syys. Siis 40. 40. Niin, joo. Niin. Ja hytti sammuttiin siis marraskuussa 39. Niin. Asia selvä. Ja sitten sammutettiin marraskuussa ennen päivää. Ja tekivät viikon vielä sitten muutettiin töitä. Ja sitten se sammutettiin. Sitten kuulin, että Sakossa tuli joku osasto tänne Uudellaan. Ja sitten sen jälkeen kuulin semmoista, että siellä oli venäläistä vankityövoimaa sitten, mutta se oli tämä 41 sodan jälkeen. Heinäkuussa, kun niitä tuli vankityövoimaa. Ja oli kuulemma, että Juhlun Olli oli opettamassa näitä puhaltamaan. Ja ne asui täällä ja kuulemma. Minä en niitä nähnyt koko valtiota. Mä olin, kävin ensi kerran sitten vastaudun. Nämä vangit jo oli päässyt pois. Oli taas jo normaalisti. Ja toiset oli jo ollut vastuuset työnnä. Niin sä mainitsit tuossa, että sä 4.4.40 joudut tähän armeijan palvelukseen ja olit vuoteen 46 huhtikuun saakka. Eli tämä on nyt niin kuin sulta sitten tästä lasihommasta sitten on muuta työtä, että siitä kun rauha tuli, niin siitä sitten menit takaisin vai kuin? Silloin kun pääsin sairaalasta pääsin, niin menin Kummelaan takaisin silloin 46. Siis muissa töissä minä en ollut muuta kuin talvisodan aikana justiin asemalla ratatöissä. Pommituksella korjattiin rataa. Kun mä tulin sitten Kummelaan töihin 46, niin pääsin sitten nuoremmat puhaltajat, sitten vanhemmat puhaltajat ja minä lopulla päätin joka saa sitten ja asuntojuttu, asuin ensin Tyhjimäessä viiden huoneen huoneustossa ja sitten pääsin tänne Kummelaan, kun Kummela alkoi rakentaa työläisiä asuntoja 41. Pääsin sinne Kummelaan työläisten asuntoja. Alettiin lahjentamaan yhtiä sitten, koska yritettiin saada lisää tavaraa ja enemmän verstaita, koska menetti alkoi suorittaa. Ja se vitti melko lailla korotettiin sitä ja tehtiin siihen lisärakennusta, missä oli sitten nämä missä lainettiin, että siihen tuli semmoinen kylkiäinen, missä mänkit sekoitettiin ja yläkerrassa ruokahuone, koska se vaadittiin semmoinen ammattitarkastaja vaati, että näkyllä täytyy olla erilainen ruokahuone, kun me ruokatunnilla syötiin hytissä keväällä aina. Niin se tehtiin sitten, joka siihen tuli sitten soitto salitin, jotka harjoittelivat tehtää työläiset. Nehän oli torvisoittajat. Joo. No joo, sitten kun menettiin, kyllä oli hyvä, mutta siinä tuli kaikenlaista häikkää ja tuli lakkoja ja muita semmoisia
erikoisuuksia siinä, että jouduttiin huilaamaan ja samoin uunin remontti teki saman. Siinä meni aika aina kesällä ja tämä poikien isä oli, kun se oli ollut ammattiosaston tai liiton puheenjohtaja, niin pojat tietysti vähän niin kuin olivat niin kuin myötämielisiä ammattiosastoon, vaikka ne kyllä myönsivät, että kyllä me yritetään ainakin maksaa yhtä paljon, jos ei enemmän kuin tämä riittävän lasi. Seurataan niitä, että se on helpompi seurata. Ja niinhän se alkuun menikin. Mutta sitten siinä tuli kiistaa tietysti hinnoittelussa. Ja jos siinä sattui tulee vähän liikaa hintaa, niin sinne kerrottiin, että yritettiin vähän niin kuin juijata niitä. Ja, mutta myöhemminhän se sitten vähän alkoi olemaan se, suhtautuminenkin vähän niin kuin mielestäni lähtee. No Kumelan puhaltajat oli Riihimäen lasin ammattiosaston jäseniä oli, mutta sinnehän perustettiin Kumelan työhuonekunta. Niin se justiin ja se työhuonekunta liittyi tuohon lasitehtaan ammattiosaston. Mutta sitten siitä Riihimäen ammattiosastosta ja perustettiin oma osasto. Silloin oli tämä jo, Vanna oli toiminnassa ja että tässä oli työntekijöitä oli jo 1100. Joo, sitten tuli taiteilijoita ja sitten alkoi tulemaan uusia sorttia ja se lähti kyllä vähän paremmin liikkeelle, kun ne taiteilijan nimet hän teki joitakin tavaroita hyvinkin arvokkaaksi sitten. Mutta minä sitten kun mä joudun tästä pois, minä en tiedä sen jälkeen mitään 75. Niin sä pääsit sitten maaliskuussa 75 eläkkeelle. Joo, se sairauseläkkeelle. Joo.